Okei. Ja nyt me ollaan takaisin tekemässä uutta videota, part 2. Nimittäin, miten paeta vankilasta part 2. Sori, teidän on täytynyt odottaa kokonainen vuosi tätä, mutta mulla on ollut isompi kärsimys, kun mun täytyy seistä tässä koko vuosi. Mutta mun kameratyyppi, sen takia me ei voitu kuvata tätä toista videota. Mutta nyt tänään mä näytän. Eli nyt, muistatteko vielä, käykää muuten katsoa se eka video ennen tätä. Niin, jos te ette muista, niin tuolla nyt on pollareita. Meidän täytyy hoitaa ne. Eli meidän täytyy eka kysyä. Hei, haluatteko te pelata peliä? Ja ne totta kai vastaa. Okei. Ja sitten sä sanot, okei, no pelataanko vaikka lännen nopeinta? Ja totta kai, koska ne on poliiseja, niin ne vastaa. Okei. Ja nyt, tää on tärkeää. Sun täytyy olla keskellä pyörimässä. Muista se. Joten nyt muista ladattuna. Sun täytyy aloittaa ladattuna. Ja sit sä alat siinä pyörimään ja niiden kaikkien pitäis kuolla. Okei. Ja nyt kun sä oot tehnyt sen, juokse. Ja nyt sun täytyy juosta plastiikkakinurgille. Ja mun kaveri on plastiikkakinurgi. Niin nyt mun täytyy pyytää sitä muuttaa mun naamaa silleen, että mä näyttäisin enemmän joltain, joka ei ole tehnyt mitään pahoja asioita. Noniin, ja nyt sä kysyt. Hei, voiko sä tehdä musta just ton tyypin näköisen? No kai mä voin. Aloitetaan hommat. Just niin. No, paljon parempi. Ja nyt, kun sulle on tehty se sun plastiikkakinurgi juttu, niin kattokaa miltä mä näytän. En hirveän erilaiselta. Mutta katsotaan vähän paremmassa valossa. Näyttääkö te? Kyllä mä vähän eriltä näytä. Mut sitten teidän täytyy tappaa se originaalinen tyyppi, jota te halusitte näyttää. Koska eihän siinä ole mitään logiikkaa, jos on kaksi täysin samanlaista tyyppiä. Paitsi jos on kaksoset. Mut jos ei tiedä sua, siinä tulee pikku ongelma. Eli no. Ja nyt sä oot vapaa. Kukaan ei tule tunnistaa sua. Kukaan ei tule tunnistaa sua. Ja sä olet nyt vapaa mies tai nainen tai mikä lie vaan. Jee! Ja nyt pois. Onneksi mä en kertonut niille, että mä oikeesti tapoin noi kaikki tyypit ja toi niinku oikeesti tapahtui just joka pakenin vankilasta.
No. Niin. Oh shit.